Ihanaa mennä kylään. Pitäisi pimputtaa ovikelloa. Nyt joku tulee avaamaan. Minä olen Molla Maija. Hauska tutustua. Minulle on tulossa uusi lapsi. Haluatko nähdä perhe? Tässä on minun koirani, tässä minun rakas mieheni ja tämä on Masa. Hän asuu täällä myös. Minä olen teidän toinen koira, vähän isompi. Kiitos kun sain tulla kylään. Joo, tule vaikka meidän vierashuoneeseen. Meidän vierashuoneemme. Ja minä olen Onni Kätysi. Täällähän on kotoisa. Nukummeko me kaikki siis yhdessä? Joo, kyllä me nukumme nyt tällä kertaa yhdessä. Ei meillä niin kauhean iso koti ole. Apua, mulla on ihan huono olo. Synnytänköhän mä kohta? Onni Kätysi. Kohta se syntyy. Nyt on rauhallista. Mukava poikamme syntyy. Sen nimi voisi olla Eetu. Täällähän tapahtuu heti, kun minä tänne tulin. Mukavaa, kun saa juhlia syntymään. Jee, kiva, kun saa olla isä. Aivan mahtavaa. Voinko minä olla sen kummisetä? No, voisithan sinä olla. Jee. Mutta kuka on sen kummitäti? Saisinko minä olla se kummitäti? Vaikka. Minä kummisetä. Niin. Nyt sillä on kummitäti ja kummisetä. Siinähän se kummipoika on. Ai.